Hiho ja halo ja halloo, tervetuloa uuden Stumbleguys-videon pariin. Muista jättää like videolle, tai no kuuntele eka mitä mulla on täällä niinku luvassa. Elikkä tänään me tehdään haasteita, ja mitä haasteet me tehdään, niin sen määrittää tämä mystinen rulla. No mitä esimerkiksi täältä rullasta löytyy? No täällä olisin 10 sekunnin etumatka muille. Älä osu muihin pelaajiin pelissä, ei hyppyjä vesiliukumäessä, älä käydä kuvakulmaa, kaiken näköisiä hassuhauskoja haasteita, joista me muutama pelataan tässä videossa. Ja sitten, jos te tykkäätte tästä, niin pelataan lisää sitten näitä myöhemmissä videoissa. Mutta tämmösen pikku hauskan jutun mä teille järjestin. Nyt voi jättää liken, jos siltä tuntuu, että tää on hyvä idea. Parempi tää on heti aloittaa, laitetaan tosta rulla pyörimään, muuten menee ikä ja terveys tässä. No niin, katsotaan mikä sieltä tulee. Älä lukeeks? Ei, se ei lue teille tossa. Okei, te näette tossa ruudulla nyt, mikä sieltä tuli. Eli sieltä tuli tommonen haaste, kun älä syöksy floor fipissä ja pääse jatkoon. Katsotaan, mä en oo varmaan ikinä pelannut koko mappia silleen, että mä en syöksy siinä. Joo, mä uskon sille, että se on mahdollista. Mennäänpä kokeilemaan. No niin, vihdoin me ollaan täällä, eli ei saada syöksyä. Pelkästään perushyppyjä, noin. Ja kyllä tän pitäisi varmaan onnistua. Ei onnistu. No niin, mennään kaikki tänne takaisin päin. Ja no niin, joku potkasee vielä mua. No niin, sitten mennään tonne noin. Nyt me päästään tohon ainakin. Joo, hyvä. Ei, mitä? Toi vaan lähti valuun sit alaspäin. Tää on huono juttu. Tää menee nyt ihan penkin alle ja mä niin kauan yritin päästä tähän mappiin. Ensimmäinen on päässyt jo maaliin. Oo, mä aina syöksyn tässä kohin. Hui. Ehkä meillä on vielä mahdollisuus. Pompataan tohon. Tänne. Kyllä meillä on vielä hiuskarvan varassa mahdollisuus päästä jatkoon. Oi, tosta me päästiin. Jee, täältä tulee Branu syöksymättä. Flip floor, jompi kumpi. Päästiin kun päästiin läpi. Onneksi täällä oli sen verran bottien meininkiä. Niin pyörin rulla nyt nopeasti. Äkki. Mikä sieltä tulee? Pelkkiä hyppyjä Laser Tracerissa. Okei, please, Laser Tracer finaaliin. Ei mitään muuta. Siellä se näkyy. Tule. Niin pääsee heti tekemään ton haasteen. Tai kokeilee sitä ainakin. No ei tullu. Toi pelkkiä hyppyjä meinaa siis sitä, että mä en saa yhtään liikkua. Siellä mä saan kääntää kyllä ruutua. Mutta mä vaan voin hyppiä yhdessä kohtaa ylös alas. Katsotaan, millaista siitä tulee. No niin, nyt saisi tulla sieltä Laser Tracer-mappi mulle, niin mä pääsen testaamaan tätä ja tulee! Yes, siinä ei mennyt kauhean kauan edes. Eli katsotaan nyt, miten tää toimii. Mä yritän kyllä ottaa tästä voitosta, tää menee pilalle. Mä oon nyt tässä paikallani vaan, ja sieltä tulee näitä. Oh, mä liikuin heti. Ei ollut tarkoitus. Mä luulin, että mä voin tostakin kääntää tätä ruutua, ja siitä! Ei, hui, onpa vaikeeta. Ja noin! Siis kuinka pitkälle mä voin edes selviytyä? Tosta hyppy! Sitten tulee paha hyppy, ja noin, tuplahypyt vedettiin siitä. No niin, nyt pitää olla sitten tarkkana. Voinko mä edes selviytyä enää tästä? No en mitenkään! Juu, siinä on kyllä semmonen haaste, että yllättävää, että selvisin edes noin pitkälle. Katsotaan, mitä ikävää rullalla on meille sitten seuraavaksi tarjolla. Vähän kyllä jännittää, mitä sieltä oikein tulee. Mä voisin itseasiassa poistaa noita, mitkä mä oon jo mennyt. Odota, että yksi tyyppi pääsee maaliin ja pääsee itse jatkoon. No okei, tää on hyvä, ettei tarvi olla mitään tiettyä mappia, niin tää ei hidasta tai vaikeuta sen takia tätä haastetta, mutta mielenkiintoista nähdä. Eli mun pitää odottaa, että yksi pääsee maaliin, ja sit mä saan vasta lähteä liikkeelle. Okei, Icy Heights. Katsotaan, toivottavasti on paljon botteja, eli me odotellaan tässä nyt siihen asti, että tuolta... Aha, me itseasiassa valutaan vähän eteenpäin. Täällä me mennään kovaa vauhtia eteenpäin, ei enempää. Me voidaan vähän näyttää niille takamusta tossa. Sit vähän, no vähän tanssimuovejakin lähtee siitä noin. Blokataan se tuolla lipulla, ei kukaan haluu nää flossausta enää. Nyt tarkkana, heti kun, noin nyt on ensimmäinen maalissa ja toinenkin ja kolmaskin on. Sit lähtee Branu, kiitä, älä nyt ruovi, nyt ei saa ruopia siinä ylimääräistä. Sit mennään, nyt on hätätilanne on päällä. Ei, hän tästä tuu mitään, sinne me valutaan ja hypätään alas. Joo, en olisi millään kerennyt. No niin, me ollaan uudessa mapissa. Katsotaan, milloin me voidaan taas alkaa tekemään tanssimuoveja täällä. Noin, siitä lähtee. Ja alkaa olla jo aika lähellä maalia porukka. Mä oon ihan valmiina tässä näin. Ihan just lähtee tästä näin. No niin, milloin noin, sitten mentiin. Kuulkaas, täältä tulee Branu. 1100. Sä jo maalissa 13, 15. En päässyt kyllä edes puoleen väliin. Tää on vaikee. Näyttää vähän paremmalta. No ei näytä yhtään hyvältä. Mutta mitäs meillä on rullalla sitten täällä seuraavaksi? Katsotaanpas ja jännityksellä odotetaan. Ole please joku helppo. Ei mikään mappikohtainen. Ei mikään...
Jes, pelkkiä syöksyjä pitää tehdä, elikkä me ei saada edes niinku kävellä normaalisti, vaan me vaan syöksytään eteenpäin. Ei tähän mappi pelkkiä syöksyjä, mähän menen mihkä sattuu. Mites tää toimii siis? Okei, mun on pakko hypyn aikana ainakin sojottaa tolla jutulla. Mä saan käännellä tästä, mutta mä en saisi mennä hyppy ja noin. Oh, wow, wow, mitä kikkailua. Tää on tosi vaikea mennä pelkkiä hyppyjä, koska noin, no kyllä me täällä mennään ihan hyvin eteenpäin. Mä saan sojottaa taas tonne, aha. Noni, paint splash, tänne me mennään nyt syöksymään joka suuntaan. Noni, syöksy. Tää on ihan mahallansa koko ajan vaan tää kaveri. Pelkkiä syöksyä, mä teen sen nyt tälleen näin, eli mä, noni joo, en mä tiedä onks tää huijaamista. Kyllä mä nyt koko ajan syöksyn vaan kun on mahdollista. Kuhan tää vaan nyt pääsee edes ylös välissä. Oi, hyvä. Noin, syöksytään tohon. Noin. Tälleenhän mä pelaan muutenkin aika lailla, niin ei tää nyt on niin erikoista. Paitsi että vähän kyllä vaikeuttaa tätä. Ajoituksien kanssa on kyllä vähän ongelmia. Koko ajan pitäisi olla syöksymässä. No nyt se onnistui. Ei, mä en osannut syöksyä tossa. No nyt onnistuin. Jee, me päästään täältä jatkoon syöksymällä. Mä nyt jotenkin tuntuu, että mä vähän huijasin, mutta kyllä mä taisin tehdä sen oikein kuitenkin. Tarpeeksi hyvin ainakin. Nyt äkkiä kisa alkaa jo. Rulla, pysähdy. Mä meen täällä nyt eteenpäin jo. Mikä sieltä tuli? Älä käännä kuvakulmaa. No, joo, Tilefall. Katsotaanpas, lähdetään tosta heti näyttämään reittiä ihmisille. Hypätään tonne noin. Okei, nyt keskitytään. Tosiaan, kuvakulmaa ei saa kääntää, mutta tässä mapissa siinä ei nyt oo kyllä yksinkertaisesti mitään haittaa. Täältä me syöksytään. Kokeillaan mennä seuraavakin mappi vielä sille. Futista ilman, että kääntää kuvakulmaa. Tää tulee olemaan mielenkiintoista. Eli mä No mä en ihan hirveesti voi keskittyä muuta kuin vastustajan päätyyn. Ehkä mun kantsi olla maalissa, koska mä en saa kääntää tätä kuvakulmaa, niin pidetään huoli, että tänne ei nyt mene sitten palloja. Siitä lähdetään itse asiassa hyökkäykseen, kun mahdollisuus tuli. Eipä tätä kuvakulmaa näin mä ihan hirveesti tarvit tässä pelissä käännellä. Se kääntyy itse asiassa itellään tälleen. Et nytkin kun mä käännyin tänne. Oi, nyt on kiire. Oo, mennään estään toi. Missä tapahtuu asioita? Tuo menee pallo, mutta ilmeisesti täälläkin on kuitenkin palloja, mutta oi, tuli päin suoraan. Vielä mennään 5 sekuntia aikaa tasoittaa matsi, eikä keltaiset sai tehtyä, no se oli siinä sitten se. Sitten on taas rullashown aika, mä poistin sieltä nyt noin mitä on tullut tällä hetkellä, niin ei voi tulla samoja, joten nyt tulee varmasti jotain uutta. Mikä? Tää on mielenkiintoinen. Eli kun me ollaan siinä alkuruudukossa, mä valitsen yhden kohteen siitä, eli yhden pelaajan nimen. Mä kisaan sitä vastaan, mutta mä joudun antaa sille 5 sekunnin etumatkan. Kuka teistä on botti? Player 6 VP. No niin, toi joku 3 sekuntia, 4 sekuntia, 5 sekuntia meni aika lailla. Siinä se menee mun edessä, tämä panda-kaveri. Täältä tulee Pranu ja aikoo tuhota sut, panda. Meepä nyt siitä, mä potkasen sua. Ei, sori, potkasin ihan muuta kaveria. Panda, nyt seis. Ei oo totta, se menee ihan siinä mun edellä. Mä syöksyn täältä, panda. Ei, se on mun mä pääsin tuolta. Nyt on toi panda, pääsee nyt vähän turhan kauas. Siinä se menee mun edellä. Ei, potkasin taas, huti. Sinne se lensi muuten panda tonne metikköön, mutta mun pitää nyt onnistua syöksyssä. Mä onnistuin. Ootetaan, tohon nousee tämmönen teline. Sit uutta telinettä taas. Missä? Ei. Se panda, missä menee panda? Ei kai se päässyt jatkoon. Noi, nyt on kiire. Noi, onko panda jatkossa? Vai missä? Tuolla on panda. Mun mielestä se tippui just tonne Happojärveen. Katsotaan tästä näin. Missä on panda? Tuolla player. Ja sinne se tippu. Sieltä tulee lattian laavaa spin go round mappi. Tää on mielenkiintoinen haaste. Oletko sinä spin go round? On! Täydellistä, se tulee saman tien. Elikkä lattian laavaa, mennään äkkiä, ai, alkaa polttaa, mennään tonne, noin, mene äkkiä, kun polttelee niin paljon. Apua, ei, nyt palaa jo varpaat, nyt palaa jo ninjan varpaat täällä, ai, ja kengät sulaa, äkkiä, no niin, ei oo totta, mitä täällä nyt tapahtuu? No niin, pitkään siinä meni, mut nyt tää mappi tuli taas, nyt keskitytään, ei nyt feilata tätä, noin. Mennään tonne, ja ei tiputa siitä, pitää olla tarkkana, me ei haluta tippua. Tarkkaa touhua, mitä mä nyt teen, menee joka suuntaan, nyt pitää olla, on kiire kuitenkin, no niin hyvä, pidetään tää linja. Noin, ja siitä mahalasku, sitten tohon noin, hyvin menee, hyvä Pranu. Näytän niille, sit voidaan hypätä tästä tohon nopeasti, tää lasketaan, mut sit mun pitää päästä täältä jo tonne noin päälle. Ja sitten tästä tohon päälle, ja tonne noin, ja täällä tulee vielä kiire päästä, ei päästy jatkoon,
tohon telineille olisi vielä pitänyt päästä kiipeämään. Mutta hei, eiköhän se haastevideo ollut tässä tällä kertaa. Mä uskon, että tästä tuli ihan hyvän mittainen nytten. Jättäkää like videolla ja kertokaa kommenteissa, jos te haluatte lisää näitä tämmösiä videoita. Mieluusti teen, koska näitä ideoita riittää. Ja ideoita saa kertoa myös kommenteissa lisää. Muista tilata kanava, tykätä videosta. Me nähdään taas seuraavan videon tai striimin parissa. Tässä ruudulla näette nyt hyvän videon ehdotuksena ja sitten vielä soittolista, josta voitte katsoa muita Stumble Guys-videoita. Mut hei, kiitos kun katsoit videon. Se on taas. Moro moi!